Trion kisakaupunki on pikkuhiljaa syntymässä. Ohjelmapäällikkö Marjo Leppä, kerrotko tästä jotain? Joo, tosissaan. Trion kisakaupunki on nyt tänään rakennettu ja huomenna keskiviikkona sitten startataan ihan kunnon avajaisrytinällä. Että 18 päivää karnevaalitapahtuma, kisatunnelmaa, liikkeissä on tarjouksia. Meillä on tässä Päijänne-aukion pop-up venuella tapahtumaa, eli startataan näin ajoissa jo tämä Lahden suurin talvikarnevaali nyt tästä. Mitäs ohjelmaa tässä tapahtumapaikalla sitten on tiedossa? Meillä on tosissaan 6 teemapäivää, milloin nostetaan esille sitä, mitä tuolla itse kisa-alueellakin tapahtuu. Eli huomenna totta kai avajaispäivällä startataan ja isoilla avajaistarjouksilla. Ja tosissaan sitten on tulossa lastenpäivää, milloin koko Trio on sitten lasten kisakaupunkia jo näin etukäteen tuossa hiihtolomaviikon maanantaina. Ja kisatytöt valtaa Trion ja myös juhlitaan tätä 90-vuotista juhlakisaa. Et meillä on erilainen määrä useita tapahtumia, nimenomaan nostetaan tätä. Mitä siellä sitten itse kisa-alueella tullaan kokemaan, kun sinne sitten päästään kisaviikonloppuna? Miten tämä tori on auki ja mitä muuta täällä Triossa tapahtuu? No meidän tapahtumavenue on auki joka päivä. Viikolla ollaan 10:00–6:00, lauantaina 10:00–5:00 ja sunnuntainakin 12:00–4:00. Eli täällä on toissaan kisaliput myynnissä, eli kisalipun pystyy minä päivänä vaan tästä ohi mennessään ostamaan matkaan, että sitten sinne kisa-alueelle pääsee. Triossa tosissaan näiden teemapäivien lisäksi niin Trion liikkeet on tosi hienosti ottanut vastaan tämän meidän tapahtuman, eli tosi moni liike on mukana kisatarjouksilla. Täällä on itse asiassa tosi huipputarjouksia, mikä on ollut tosi ilahduttavaa, kun on heidän kanssa ollut yhteydessä. Eli We Speak Skiing-merkistä tunnistaa sen liikkeen, missä on kisatarjous, eli kun Triossa kulkee, niin voi bongata niitä ympäri Trioa ja sitten käydä tsekkaamassa, että minkälaiset tarjoukset on. Eli 18 päivää ympäri Trioa, kaikkea mahdollista, kannattaa tulla käymään. Huomenna pääsee pohjoismaisten hiihtoilujen MM-kilpailut vauhtiin. Miten Falunin katsojat ovat huomioitu tässä? Meillä on itse asiassa täällä pop-up venuella iso screen ja virallinen kaupungin Falunin kisastudio, eli kisat lähetetään tuosta suorana, tähän voi tulla katsomaan ja me ollaan itse asiassa tehty vielä tässä pop-up venuella sekä Trion liikkeiden kanssa mitalitarjoukset, eli jos sieltä Suomelle menestystä tulee, niin täällä alkaa sitten erikoistarjoukset saman tien, että juhlitaan Suomen menestystä, koska siellä Falunissa menestyjäthän nähdään sitten seuraavaksi täällä meidän omissa Salppurin kisoissa, eli totta kai seurataan tässä kisa-alueella tosi tiiviisti sitä Falunin kisoja. Kiitoksia haastattelusta. Kiitos.